Kaikki alkoi pienestä kolkosta huoneestani, jossa istuin yksinäisenä ja katkerana, koska isä oli aina töissä ja äiti ryyppäämässä. Katselin elokuvaa New Yorkin kadut, kohtausta, jossa DiCaprio juoksee kukkapelloilla vedettyään kamaa. Siitä ei kauan mennyt, kun vedettiin jo ensimmäisiä. Meillä oli hauskaa. Niin hauskaa, että selvinpäin oli tylsää. Niinpä me tehtiin sitä taas. Ja taas. Kunnes. Mä oon ihan varma, että mä tiputin yhden niitytän näillä. Marko löysi kontaktin. Se sai sitä velaksi. Ruvettiin hakea suurempia eriä. Sitten porukka rupesi hakea sitä meiltä. Eikä me edes tajuttu, että ollaan diilereitä, ennen kuin pääsin aika helpolla. Poliisi sanoi mulle, että ajattelee mun parasta ja että mun kannattaisi lopettaa. Hankein heti uuden kontaktin. Kuulin, että Pasi oli lopettanut. Marko oli jäänyt velkaa ja lähtenyt pakoon. Kuulin myöhemmin, että se oli velkaantunut sielläkin. Mä vaan vetelin kamaa, lisää ja lisää, kunnes mulla alkoi raksuttaa. Halusin lopettaa. Otin yhteyttä vanhoihin kavereihin. Kaikki karttoi mua. Sitten ne ei enää edes vastannut mun puheluihin. Näin Pasin. Se sanoi mulle: tahtoisi auttaa, mut suoja sun touhujas on tosi raskasta kattaa. Niinpä mä sit itse yritin olla ilman. Pyörein. Paskantelin. Oksentelin. Tuntui ihan siltä, että tekisin kuolemaa, mikä sekin on mahdollista, joten retkahdin. Välillä sain kohtauksia. Sitten taas yritin olla ilman. Loppujen lopuksi ei edes ollut raskainta keholle, vaan mielelle. Nyt mietin, mitenkä on ollut niin tyhmä. Miksi se lopettanut vielä, kun olisin voinut? Miksi mä annoin lapsuuteni pahan olon pilata mun elämän? Miksi en mä silloin ymmärtänyt, että elän omaa elämää? En ole se, mitä näen ympärillä. Oliko helpompi luovuttaa, kun ottaa vastuu elämästään? Olisi edes joku aikuinen puuttunut mun elämään. Vaikka kyllähän se poliisi puuttu. Miksi en mä sitä uskonut? Nyt mulla on pää paskaa täynnä. Haluaisin vaan herskaa, jotta voisin vetää överit ja kuolla. Koska mä en jaksa enää.